Dilo! Dile! Kaikki on eri. Eikö? Step by step. Me ymmärrettiin. Okei, veli. Sano, missä vai stop? Stop. Ota kortti ja muista, jäällä näytä mulle. Alright, hyvä. Kato. Anna mulle. Mä laitan tähän näin. Kattokaa. Ihan siinä. Mä teen yksi juttu vai näin. Mennä. Tarrapappa. Mutta jos mä teen tälleen, yksi kortti on ilmassa. Missä? Käänny. Ei voi! Ei mitään, näitä sattuu. Ei mitään. Näitä sattuu, ei mitään. Kelatkaa. Se poliitti mistä